Tää on nyt PT2, kun me tehdään tää. Niin. Ja nyt voi siis juoda. Me tehtiin sekoitusta. Niin, tässä on niinku sitä Fanta vadelmaa ja Fanta mangoa. Tai sitä mangofantaa. Ja juu, mä nyt puolitan näitä. No niin. Okei. KPS. KPS. Yes. Ai niin, teillä on ilman lämpöpumppu. Tai siis se, mikä se viile, niin se on Kuljettaa. Meillähän ei oo mitään, niin meillä on sisällä yli 29. Joo. No niin. Sitten. KPS. KPS. Jäi! Tota se tuntuu, Emma. Tässä käytti ne kaikki loppuun. Löytyi siis joka paikasta, mutta käytti ne niin. ei jaksa juosta. Ei ollut missään. Joo. Senkin. Stop. Nehän ihan KPS. mutta siis se pitää olla niinku... Hyvä. Sitten tulee sitä kontenttia vetää niitä Ei se oli meidän päin on tarkoitus. Joo. Niin. Niinpä. Stop. Niinpä. KPS. Ei! Yes! Ainut mun on tehnyt mieli soittaa sitä. Kun tuossa se kondensiovesi, niin ei tuu tuohon alle. Niin ei oo mihinkään. Stop. Sitten, no, KPS. Iska sanoo ja mun on äsken kanssa jutellut. Varmaan Markokin sanoi, että luultavasti se on tehty niin fiksusti, että se on liitetty johonkin viemäröintiin suoraan. Mutta että tekisi niin varmistaa se asia, että se olisi tämmöinen johon. KPS. Kyllä. Yes. Jos se ei. Ne tarpeeksi. Stop. Oliko kiva käydä uimassa? Joo. KPS. Ei! No stop. Go, go, go. Yes! Moi. No, Juu. mihin tulee? Ei kerkeä. No Mutta tulee PT3 moikkaa.